No nyt jos miettii sun urakehitystä, niin nyt sä oot töissä radiossa täyspäiväisesti. Mm. Toki tämähän ei ole ensimmäinen kerta, kun sä oot radiossa. Siis nykyään sä oot Radionovan juontajana, mutta sähän oot tehnyt myöskin Radio Suomi-popilla muun muassa. Ja. Aikaisemmin, siitä on joitain vuosia aikaa. Joo, se oli 2009, joo, 10 vuotta sitten. Miten vaikeeta oli, tai nyt kun miettii, miten vaikeeta oli aloittaa ura esimerkiksi radiossa sen takia, että tietää, mikä se oma julkisuustausta on, ja varmasti joillain ihmisillä ainakin on ollut tietynlaisia ennakkoasenteita. No, ihan helvetin vaikeetahan se oli. Et silloin kun mulle tarjottiin se mahdollisuus silloin aikoinaan Suomi-popille, niin se oli just niitä meidän eroaikoja ja jotenkin sitä ajelehti vähän niin kuin päämäärättömänä. Ei oikein tiennyt, mitä lähtisi tekemään ja mulla ei ollut varsinaista ammattia ja multa aina tehty Martinan kanssa yhdessä hommia. Nyt kun se jää tyhjän päälle ja ei tiedä yhtään tulevasta mitä ja sitten on pieni lapsi ja muuta, niin silloin mulla tuli semmoinen niin kuin todella paniikki, että nyt on pakko oikeasti alkaa aikuistua ja miettiä, että mitä sitä haluaa tulevaisuudessaan tehdä. Että kun mä en voi ikuisesti tanssi hankseessa ja repii palomiespukua yltä. Ja sitten siihen aikaan meille tarjottiin, tai mulle soitettiin ja tarjottiin Suomi-popista aamujontajan paikkamaa, että onko joku pilapuhelu. Jaajo oli jäämässä lomalle ainakin vuodeksi ja mä tartun heti siihen tilanteeseen. Mä ajattelin, että jes, tää on se juttu. Sitten mä kyselin, että mikä siinä on syynä, että mua haluttiin. Ja muistan, että kun aina kun oli joku hanks liittyvä promo, missä asian promottiin hyvän tekeväisyyskalenteria tai jotain konserttikiertueita tai jotain, niin minä ja Mauno oltiin aina ne, jotka niin kuin kävi kertomassa näistä radio- ja telkkariin promoamassa näitä juttuja. Niin siellä oli joku tuottaja kuullut, että toi kuulostaa hyvältä ja sillä on hyvä ulosanti. Ja se oli niin kuin se syy, minkä takia mut haluttiin siihen. Plus sit se, että mä olin Esko, joka oli ollut aika näkyvästi esillä, että sekin myös tuo heidän mielestään semmoista tietynlaista kiinnostusta. Mutta just nimenomaan siitä kantilta, että toi on se julkisesko. Mä menin sinne ihan täysin ummikkona, että se olisi vähän sama kuin olisi pistetty niin kuin ajamaan Ruotsin laivaa sillä ajatuksella, että jos sä oot joskus soutanut venettä, niin kyllä sä varmaan osaat ajaa laivaakin. Ja mä oon aina ollut semmoinen, että mä otan haasteesta kaiken irti ja mä ajattelin, no vitsi, että kyllähän mä nyt laivaa osaan seilaa tuonne Ruotsiin. Ja Katajan Janne oli mun parina silloin ja Janne on nyt aikaisemmin tehnyt radiota ja sehän oli ihan katastrofia. Että ensinnäkin se, että sä hyppäät Esko Erikäisenä, joka on just eronnut Martin Aito-lehdestä, joka on Hanksessa pyörinyt monta vuotta ja joka on tehnyt julkista TV:tä tekemään radiota, niin se oli niinku itsemurha tehdä sellaista, että se vastaanotto Jaajon paikalla oli ihan niinku, meitähän niinku vittu vihattiin. Se oli ihan hirveetä sen palautteen määrä. Mutta jotenkin vaan sit sitä miettii, että kyllä tämä niinku tästä kääntyy. Ja se radion tekeminen oli mulle siinä ihan hebreaa. Mä olettiin, että radion tekeminen on sitä, että mennään sinne studioon, kun pannaan mikki päälle, niin sitten ruvetaan vaan höpöttelemään. Ja niinku yleensä ihmiset luulee, että se on sitä, että se on vaan kiva päästä puhumaan radioon. Me tehtiin sitä vajaa vuoden verran ja mä oon tosi onnellinen, että mä tein sen. Se jotenkin niin kuin, silloin mä tajusin, että okei, tää on se juttu, mitä mä haluan tehdä. Mä jotenkin niin kuin mä siinä ajassa kehityin, niin kuin mä tiesin, että mä oon kehittynyt paljon tekemisessä, että mä olin matkaa vielä vaikka miten paljon, mutta mä tiesin, että okei, tää on tällaista. Ja siis se vuosi oli aika siis opettavasta, meillä kävi joka päivä joku vieras, meillä kävi Cheekistä, Sauli Niinistön vieraana ja me tehtiin live-lähetystä joka päivä 4 tuntia. Ja meillä kävi aina vieraita kertomassa artisteja, näyttelijöitä sun muuta, niin se oli kyllä niin kuin todella hyvä oppikoulu.